No niin, Nieminen täällä Philadelphiassa, tervehdys. Tässä on, mä oon täällä tätä Logan Squarella, joka on täällä aika lailla puolivälisestä kaupungintaloa. Ja sitten mitä mä sanoisin, tuolla taidemuseon aluetta. Mä koitan kääntää tän kameran tästä. Siihen suihkukaivo tästä. Tässä voisi katsoa vähän mitä täällä. Tässä on aika hyvät keukut noilla sammakoilla tässä. Tämä on suihkukaivo vettä aika pitkälle. Ja noin tuolla sitten kastuu, mutta mikä sitten lämpimättä ollessa noiden ihmisten. Tuolla on näköjänsä kirjasto. Niin käsittääkseni tämä on se, joka on tästä se ensimmäinen julkinen kirjasto, mikä täällä on. Tästä alkaa sitten noin mukava näkymä tuonne kohti tätä kaupungintaloa, ja jos mä nyt en ihan väärässä, niin toi William Penn, joka on tuolla kaupungintalon katolla. Tämä on aika lailla tietysti tällaista massiivista rakennusta täällä keskellä kaupunkia, mutta sitten taas täältä löytyy kyllä, tässä olisi tätä käyttäisyyttä kirjastorakennusta tuolla, niin se on taas ihan erityyppinen. Tulee mieleen jotain Berliinin museota tästä. Mä ajattelin, että mä jatkan tuonne historialliseen alueelle, joka on tuolla toisella puolella. Se Rocky-selfie nyt jää kyllä ottamatta. Mä en ehdi oikein kävellä tuonne. Mulla on tässä aikaa ehkä semmonen vajaa tunti tehdä tästä kaupunkikävelyä. No jatketaan. Tässä on Benjamin Franklin Parkwaylla, joka on tää tällainen pitkä katu, joka kulkee tuota musea-alueelta tänne. Taidemuseon suunnassa tänne kohti tätä kaupungintalon aukiota. Tää on tässä pieni kävely tuohon suuntaan sitten, ja siinä tosiaankin tää on aika, ehkä tässä videossa ei nyt täältä suunta näy niin hyvin toi hieno julkisivu, mikä tuossa kaupungintalossa on, mutta on se aika tosiaan mahtavan näköinen. Ehkä näitä tämän kaupungin sattia, voi sanoa ehkä sen komea rakennus, mitä tässä nyt silmiin on sitten sattunut. Mä oon täällä Itsenäisyyden aukiolla, jossa on sitten tää tämmönen kuuluisa Liberty Bell. Tää liittyy nyt sitten Yhdysvaltain itsenäistymisen ihan alkuaikoihin ja itsenäisyysjulistukseen. Tää on selvästikin tällainen amerikkalaisten historian pyhiinvaelluspaikka. Mä valitettavasti tunnen aika huonosti Yhdysvaltain historiaa, että mä osaan tässä tältä istumalta valistaa, että mikä tämä kuvio tässä oli, mutta äsken katsoin tuossa jotain tauluja, jossa on 1790 vuonna kirjoitettuja papereita täällä USA:n itsenäistä, se on 1776. Mutta mä ehkä joudun tässä käveleen takaisin tuonne majapaikalle ja lähtee sieltä takaisin taas tiedettä tekemään, joten eiköhän tässä Nieminen lopeta raporttinsa taas täältä tähän.